tervehdys. Muistattelen sen vanhan Tintti-vitsin, jossa kapteeni Haddock sanoo, että huh, olipa viikko. Ja Tintti siihen sitten tokaisee, että niin kapteeni, nythän on vasta keskiviikko. Tämmöistä on meno nykyään. Tuoreen käänne on se, että oppositio vaatii eduskunnan istuntotauon keskeyttämistä siitä syystä, että se haluaisi kuulla pääministerin ilmoituksen ajankohtaisista asioista ja hallituksen toimintakyvystä. Tämähän on sikäli hiukan erikoista, että pääministerin ilmoitus noin teknisesti ei johda minkäänlaiseen päätökseen ja siitä ei siis lain mukaan äänestetä, mutta saa nähdä. Nythän tässä kuitenkin, kun Yhdysvalloissa alkoi näyttelijälakko, niin on kuitenkin hyvä todeta, että onneksi täällä Suomessa kesärata 23 tuotantokausi on edelleen täydessä vauhdissa, joten eiköhän tässäkin uusia käänteitä nähdä. Biden tuli ja Biden meni. Vilnasta saatiin hyviä uutisia, kun Ruotsi heitti talviturkkinsa ja Riikasta huonoja. Tässä alkaa vähitellen kaipailla jo niitä aikoja, kun politiikka oli vain rikki ja hallitusta kiusasi ainoastaan etelän media. Nythän homma on vähän niin kuin Ranskan vallankumouksen jälkimainingeissa, että kun joku kuiskaa kadulla, että kaikki on paljastunut, niin sen jälkeen pitää rynnätä pakoon. Mutta onneksi sentään mesimäyrällä on aina selitys valmiina kaikkeen. I was young and I needed honey. Täällä Suomessa pohdiskellaan nyt, että olisiko suomettumisen aika vihdoin ohi, kun Yhdysvaltain presidentti kävi oikein NATO-Suomessa. No, jos suomettumisen aika on ohi, niin olisiko korkea aika nimetä tuo Itämeri uudestaan? Nimittäin Virossa on tiedetty jo tuhansia vuosia, että se on Läänemeri, siis Länsimeri. Mitä se tietysti Suomesta katsottuna on, tai ehkä jopa täältä kantilta Helsinkiä voisi ajatella, että sen nimeksi annettaisiin Etelämeri. Suomen ulkopolitiikkaa johtaa tasavallan presidentti yhteistoiminnassa valtioneuvoston kanssa ja viime viikolla ja edellisellä on kyllä käynyt mielessä sekin, että mahtaisiko tuo ulottua jo koskemaan myös sisäpolitiikkaa. Aika vähän on kuulunut kuitenkin murinaa siitä, että kysyttäessä presidentti on jonkunmoisen kannan tällä kertaa myös sisäpolitiikkaan ottanut. Lehdessä luki, että edellinen pääministeri Sanna Marin on saanut uusia töitä. Se tuntui aavistuksen kummalliselta, sillä eikös tässä Marin juuri valittu eduskuntaan nelivuotiskaudeksi aina vuoteen 2027 saakka. No, sitten kävi ilmi, että Marin on perustanut yrityksen ja sitä kautta päässyt New Yorkilaisen kansainvälisiä puhujia välittävän toimiston listoille. No, sehän on tietysti hieno juttu sinänsä, mutta noin uusina töinä tai uutisena suunnilleen samaa luokkaa kuin se, että 16 vuotta eduskunnassa istunut Mikko Alatalo olisi lähtenyt keikoille. Mutta saa nähdä. Ehkä Marin nähdään jonain päivänä vielä Suomen yrittäjien päättävissä elimissä mukana, kun nyt yritystoiminta on käyntiin lähtemässä. Kokoomuslaiset olivat sosiaalisessa mediassa, tai siitä päätellen, melkoisen yli edustettuina viime viikonlopun ruiskukkarokissa. Ja Hangossa taas ihmetellään edelleenkin sitä, että Hangon rekattaa nimittäin siitä syystä, että miksi ihmeessä se purjehduskilpailu pitää kaikista kokemuksista huolimatta edelleen ja vuodesta toiseen väellä ja vängällä väkisin järjestää samaan aikaan niiden ryyppyjuhlien kanssa. Mukavaa viikonloppua!